はい。選ばないで。うわ。いいよ。ああ、ヘルカスティ。Valmista. Hoi! No niin, pää ylös sieltä. Hyvä. Pää ylös, hyvä. Nouse ylös vaan. Nouse ylös vaan. Selkä suorassa, pää ylhäällä. Anna roikkua vaan.
sisään, pukki sisään jalalla sieltä. Et päästä sieltä. Hyvä, selkää vaan. Hyvä. Nouse ylös. Hiukkana vaan, nouse ylös sieltä, kaveri on ihan pukki. Liike! Ei oo mitään annettava kaverilla enää. Raikkuu vaan. Keskele nyt töitä vaan. Älä jää siihen niinku ihmettelee. Käytiin lukaisemassa pistekortteja. Voitto on punaisen kulmauksen. Aiku käydään!